No niin, näin. Hyvää päivää täällä Spennäs. Ja tänään pelataan Overwatchia, pelataan tätä PS-pelikkoja nelosella. Ja mulla on täällä level 14. No niin, mennään pelaamaan täällä. Peli täällä. Overwatchia, vaikka katsotaan, mennä peli menee. Joo, aloitetaan. No niin, me täällä alkaa. Meillä on Oasis. Ai. Kuole. Ai tuolta kyllä. Kuoli. Ai. Mä supee sarkkeli. Näin, nyt mulle damage boost. Ja en näköjään päässyt seinän taakse. Mä kuoli. Ai. Ai sit on pirkitte. Ai. Mä kuoli. Reaper. Mä kuoli. Typsä meni alas. Melippi oli aika hyvä. Super sarkkeri. Fuck, kuoli. Ennen meni se mekki. Ai. Miten mä selviydyin tosta? Mä kuoli. No niin, sinne meni. Nice, voitiin tää kierros. Näin. Jäi prikitte. Ai. Jaa its. Itse diiva vaan hyökkäs kimppuun. Mm.
No vitti. Saamari. Nyt kuoli. Right. Outs. Ei mene ja putkee tää kierros. Ne kokeillaan ihan sitten ruodokkiin. Ja vielä sitä lätti. Ja kuoli. Nyt sinne meni. Ja mä tules. Kuole. Hähähähä, sinne meni. Ai help me. No vi... Hei, auttakaa nyt tänne. Itsin, pivin kiinni on paskaa. No niin, sinne meni. Ei mennyt jäämu. Noi. Sinne et tapaa minua. Hän sinne meni. Näin, hyvin me ei voittiin peli. Näin. Ne täältiin level 15. Mitäs tulee? Nyt saatiin ne. Playeri. Sitten me täältä vielä normaali lootboxi. Ja ei tullut oikein mitään. No niin, ei enää muuta. Tehdään se tykkäsitte. No, meni toi peli ja okosti. Meni se ihan hyvin. Ois voinut mennä huonomminkin. Mut sentään voitettiin. Joo, näin taas seuraavassa vielä. Täällä joo, nähden taas. Nyt se on moi. Nähden taas. Moikkaa.